No niin, tervetuloa kaikille tänne ravintola Tuban ja ympäristöjärjestö Dodon yhteiseen tapahtumaan, minkä nimi on Kaikki käyttöön kertaa Tuba. Ja me puhutaan tänään hävikruuasta ja ruokahävikistä. Ja kanssani on täällä Tuban ja Rauhalan ja Voimala 1889 ravintoloitsija Anne Mikkola juttelemassa, miten heillä hoidetaan ruokahävikkiä ja hävikkiruokaa. Ja minä olen Minna Somelius, toimin Dodon Kaikki käyttöön hävikkiruokahankkeen hankepäällikkönä. Ja täällä on alkanut tämä meidän tapahtuma oikeastaan jo pari tuntia sitten. Eli täällä on tarjoltu tänään hävikkilounasta. Eli Tuban normaalia lounasta on sitten vähän myöhemmin iltapäivällä myyty vähän halvempaan hintaan ja näin minimoitu sitä ruokahävikkiä hienosti. Ihan alkuun kerron, että miten tämä tapahtuma etenee. Eli mä kerron alkuun yleisesti ruokahävikistä, Dodo ry:stä ja meidän hankkeesta. Ja sitten Anne vuorostaan kertoo siitä, miten heillä näissä ravintoloissa ruokahävikkiä vähennetään. Ja ehkä käymme myös hieman vuoropuhelua siitä, että miten ravintoloiden ruokahävikki yleisesti, millä tolalla se on Suomessa. Mutta mä haluaisin nyt heittää pienen pallon, että joku täällä paikan päällä, jos haluaa arvata, paljonko suomalaiset kotitaloudet heittävät keskimäärin vuosittain ruokaa roskiin. Voi arvata kiloissa tai euroissa. Tulisiko sieltä arvoista? 300 kiloa. Ei ihan niin paljon. Tämä oli siis per henkilö. Tämä oli jaettuna vielä per henkilö. 50. No sekin oli vielä vähän yli yläkantti, eli se oli 20-25 kiloa per vuosi. Ja euro 100 euroa vuosi. Kotitaloudetta sitten yhteensä, niin vastaaluku on 100 miljoonaa kiloa Suomessa. Ja tämä hävikki muodostuu siten, että niissä kotitalouksissa, joissa käytetään eniten rahaa ruokaan, niin niissä myös hävitetään eniten ruokaa ja heittää sitä pois. Eli tavallaan se ruoan arvo ei näyttäydy siellä niin tärkeänä. Ja sitten tästä tämän asian merkityksestä, niin vaikka niin kuin, ehkä ruokahävikkiä ei voi pitää kokonaisuutena maailman suurimpana esimerkiksi ilmasto-ongelmana, niin se on osa isompaa kokonaisuutta, mikä on se, miten me nähdään ruoka ja ylipäätään kuluttaminen ja se, että me ollaan osa tällaista kertakäyttökulttuuria ja se, että miten ruokaa ylipäätänsä tuotetaan ja kulutetaan, niin se on osa isompaa kokonaisuutta ja siksi se on tärkeää. Ja sitten muutama sana ravintoloiden ruokahävikistä. Eli nyt mä heitän Annelle kysymyksen, että paljonko arvaat, paljonko kokonaisruokahävikistä, ehkä sulla saattaa tietoakin olla, en tiedä, niin paljonko ravitsemuspalveluiden, eli ravintoloiden osuus on kaikesta ruokahävikistä Suomessa vuosittain, prosenteissa? Mä veikkaan, että se on prosenteissa varmaan siellä jotain 20% ruokaa. Aika hyvä arvaus, 17. Joo, no niin. Hyvin mä tiesin, arvattu. Että se ei ole kuitenkaan niin suuri, mitä voisi kuvitella. Niin, aivan, kyllä. Eli tämä on sit, tää 17% on 61 miljoonaa kiloa. Niin. Ja tarjoiluhävikki on suurin aiheuttaja. Tämä on varmaan tuttua, että tavallaan se, että sitä ruokaa on annoksessa enemmän kuin mitä se asiakas sitten syö. Olisitko itsekin arvannut saman, että näin tämä homma menee. Keittiössä ei tehdä niin paljon hävikkiä kuin mitä sillä lautasella sitten jää. Mutta sitten palataan Anne varmasti puhuu lisää omalta osaltaan tästä ravintoloiden ruokahävikistä ja miten sitä täällä ehkäistään. Niin palataan sitten siihen, että minkä takia tai oikeastaan millainen hanke meillä on näistä syistä, eli ehkäisemään tätä ruokahävikkiä ja toisaalta myös innovoimaan uusia tapoja hyödyntää hävikkiruokaa. Niin meillä on tosiaan tämmöinen Kaikki käyttöön hävikkiruokahanke ja se on 2-vuotinen maa- ja metsätalousministeriön tukema hanke, ja se toimii Helsingissä, Turussa, Tampereella ja Oulussa.
Ja meidän tarkoituksena on uudistaa hävikkiruuasta käytävää keskustelua ja tuoda sitä uusien kohderyhmien pariin. Ja tämä hanke koostuu pääosin tällaisesta kiertueesta, missä järjestetään sekä tällaisia puhetapahtumia että tällaisia hävikkiruoka-illallisia, eli urban dinnereita, kaikissa näissä kohdekaupungeissa, eli tosiaan Helsingissä, Turussa, Tampereella ja Oulussa. Ja meillä on myös sitten semmoinen hävikkiruokablogi. Ja kaikki, kenellä on ideoita, voi lähetellä ideoita hävikkiruoka-aiheisiksi tapahtumiksi, niin voi lähetellä mulle esimerkiksi sähköpostia. Ja ehkä katsotaan sitten, jos lähdetään toteuttamaan yhteistä tapahtumaa tai otetaan ideoita vastaan. Ja ehkä Dodosta vielä yleisesti sitten se, että me olemme kaupunkilainen ympäristöjärjestö. Me toimitaan Helsingissä, Turussa, Tampereella ja täällä Oulussa. Ja meillä on Oulussa oma paikallisryhmä, jossa täällä on vielä hetken aikaa itse muutama aktiivi paikalla. Ja vapaaehtoisista koostuu pääosin. Välillä on työntekijän resursseja myös käytössä. Täällä on esimerkiksi kaupunkiviljelyn suhteen tehty vuosien varrella paljon töitä ja innovoitu kiertotalousasioita. Ja huomenna, täällä on huomenna 17. päivä marraskuuta, täällä on tämmöinen hävikkiruoka-illallinen, mikä liittyy tähän meidän kaikki käyttöön -hankkeeseen. Eli kello 16-20 illallinen hävikkiruoka-illallinen, kenelle tahansa osallistua tuolla Hyvän mielen talolla opastavan perhetyön tiloissa toisessa kerroksessa, niin on ilmainen hävikkiruoka-illallinen kenelle tahansa. Sinne voi ilmoittautua, siitä löytyy Facebook-tapahtuma, ja tämä on tuolla Kauppurien kadulla löytyy. Ja sinne voi myös onko tilaa vielä tulla vapaaehtoiseksi? Vapaaehtoiseksi on myös tilaa tulla kokkailemaan, jos haluaa. Ja sitten meillä on joulukuussa myös tämmöinen hävikkiruokajouluateria, eli Urban Christmas Dinner täällä Oulussa. Ja se on samassa paikassa 15. joulukuuta kello 17.20. Ja näitä on ensi vuonna tulossa sitten lisää, ja plus meillä on ilmastotapahtumia tulossa todennäköisesti myös tänne Ouluun. Eli kannattaa seurata Dodoa. Ihan muutama sana vielä muusta työstä, mitä Dodo tekee. Eli meillä on oikeastaan 4 tällaista pääaluetta. Kaupunkisuunnittelu ja ruoka, ilmasto. Sitten meillä on tämmöinen Gambiassa tämmöinen metsien kartoitushanke nimeltä Tesito, mikä on tällä hetkellä hyvinkin aktiivinen. Siellä kartoitetaan metsiä ja pyritään löytämään paikallisille kestäviä tulonlähteitä. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen Dodo ja globaali kehitys. Ja näissä on kaikenlaisia erilaisia urbaaneja toimintamuotoja pääosin. Jos haluat Dodon vapaaehtoiseksi osallistua johonkin tähän toimintaan, niin laita esimerkiksi Dodon Facebook-tilille viestiä tai sitten sähköpostia minulle minna.sumelius@dodo.com. Ja vielä loppuun sanon sen, että jokainen suomalainen voi helposti vähentää omaa hävikkiään tekemällä hävikkilaskurin, mikä löytyy ihan tuolla nimellä googlettamalla Kuluttajaliiton ylläpitävä muistaakseni, ja siitä on hyvä lähteä, että se oma kulutus ja se hävikin kanssa toimiminen on tietoista toimintaa. Se voi lähteä esimerkiksi tästä hävikin laskemisesta. Kiitos omalta osalta. Nyt annan puheenvuoron sitten Annelle, joka kertoo meille näiden kolmen ravintolan, Tuban, Voimalan ja Rauhalan ruokahävikin kanssa toimimisesta. Joo, no kiitos vaan jo tosiaan. Ravintoloitsijana toimin tässä ja Tuba-ravintola, joka on kierrätys- ja ekohenkinen kulttuuriravintola, on jo aloittanut toimintansa 2013. Ja meille se ekologisuus ihan alussa tarkoitti sitä, että me lähdettiin kierrättää myöskin huonekalut ja astiat. Tämä koko kalustus täällä ravintolassa on tehty ihan kierrätyshuonekaluilla, ja sitten samaten astiat, ei ole ostettu tänne uusia ruokailuvälineiden lautasia, laseja, mukeja, yhtään mitään. Että ainut mitä on uutena ostettu, niin on ottimia, siis näitä ruokaottimia, koska niitä ei käytettävä riittävästi ole löytynyt. Mutta
kaikkea muuta, mitä on vaan niin tänne käytettynä saatu. Lampuja, verhoja myöten, pöytäliinoja ja kaikkea tämmöistä, mitä nyt ihmiset kodeistaan ovat niin joko kierrätyskeskuksiin kantaneet tai kirpputoreille. Ja sitten jonkun verran on tullut myöskin suoraan meille lahjoituksena. Tai sitten on tehty jotain lahjakorttivaihtokauppaa. Mutta että kuitenkin niin ajatus on se, että täällä ei ole uutta niin pitkälle kuin joku tavara tai se asia, mitä me tarvitaan, niin löytyy käytettynä, niin se sitten hankitaan käytettynä. Ja edelleenkin toimitaan niin, koska ainahan tässä myöskin, kun vanhoja kalusteita käytetään, niin joku menee rikki, niin sitten pitää hankkia uutta, niin se on sellainen loputon prosessi. Ja tämä vähän niin kuin muuttuu samalla koko ajan tämä tila myöskin. Mut sitten tässä niin kuin ruokahävikin puolella, niin se, mitä me ollaan niin kuin tehty aktiivisesti, niin on se, että me toimitaan yhteistyössä näiden kanssa. Me saadaan niin kuin jonkun verran sieltä suoraan niitä tukkuleilta tämmöistä hävikkiraaka-ainetta. Eli tarkoittaa ihan elintarvikkeita, kasviksia, hedelmiä, jonkun verran lihatuotteita ja sitten niin kuin, kalaa ei, joskus jotakin kalaa saattaa tulla, mutta se on harvinaisempaa. Mutta että se toimii sillä tavalla, että jos jollekin tukkurille kertyy tai kauppoihin kertyy jotakin raaka-ainetta, joka on vielä täysin käyttökelpoista, mutta päiväksi alkaa lähestyä ja ne tietää, että ne ei saa mitään enää myytyä, niin sitten ne ottaa meihin yhteyttä ja ne tarjoaa meille niitä johonkin alennushintaan. Sitten me aina tietenkin katsotaan, että pystytäänkö me ottaisiin vastaan, saadaanko me se tehtyä. Ja sitten me ostetaan ne sieltä ja valmistetaan niistä sitten lounasruokia tai brunssille jotakin tai hyödynnetään sitten tavalla tai toisella myöskin joskus joissain tilaisuuksissa, mitä meillä on kokouksia ja ei niinkään juhlia ehkä, mutta tosi vähän tilaisuuksia, missä on löyhempi se menu. Ja eniten me ollaan tehty sitä kasvisten ja hedelmien hyödyntämistä sillä, että meillä on ollut kauppojen kanssa yhteistyötä, että me ollaan ihan haettu kaupoista säännöllisesti sitä hevihävikkiä ja sitten siitä tehty salaatteja ja kasvislisäkkeitä, kasvisruokia sitten lounaalle ja brunssille. Ja parhaimmillaan me ollaan päästy siihen, että me ollaan semmoisia 10-11 000 kiloa per vuosi pystytty vähentämään kaupan hevihävikkiä sillä, kun me ollaan käytetty näitä raaka-aineita. Nyt me ei tehdä sitä aktiivisesti, se on enemmän semmoista vähän satunnaisempaa, koska siihen sitten lopulta syntyi yritys, joka tekee sitä työtä nyt. Ja hyvä niin, koska sille selkeästi on tarvetta, että se määrä, mitä kaupoista tulee, sitä täysin käyttökelpoista hevihäviä, niin järkyttävää kyllä. Se ottaa ihan sydämestä, kun sitä on päässyt eteen niin läheltä seuraamassa. Siellä on vielä tosi paljon sitä hyödyntämisen mahdollisuutta siellä kaupan puolella ja sitten sen niin ravintolan ja elintarviketeollisuuden hyödyntämisessä. Joo. Siinä on kyllä selkeä niin markkinarako ja aukko olemassa sille tekemiselle. Mut sit semmosia pienempiä ehkä arkisia asioita, mitä me tässä niin tehdään, niin tosiaan meillä tupana toimii, kun täällä on tämä buffet-lounas, joka arkipäivä tiistaista perjantaihin, niin se aina viimeinen puoli tuntia me myydään joka päivä se hävikki-lounas nimellä. Sitten kuusi puoleen, joka on hintaan se lounas, kun se normaalisti on siellä kilpailuhinnassa. Niin hävikki hinnalla niin kauan aikaa, kun sitä tavaraa siinä ja silleen säännöllisesti tässä käy kuitenkin sitä porukkaa syömässä, että toki korona on nyt sitä vähän niin hiivuttanut, sitä, sen hävikki lounaan menekkiä, mutta toivotaan, että pikkuhiljaa se sitten pääsisi sinne entisiin lukemiin, että siellä parhaimmillaan kävi jossain ennen koronaa niin semmoista 230 henkeä sitten syömässä päivittäin. Ja tietenkin siinä on se riski, että se saattaa loppua kesken, koska se idea on se, että kaikki se, mitä puskassa on, niin sitä ei niin kuin täytetä välttämättä enää, vaan idea on se, että se saattaa hoitamaan tyhjäksi. Sen voi syödä täällä paikan päällä tai sen voi ottaa teikkömeinä mukaan. Ja voi tulla omaa astiaan kanssa. Ja sitten me tietenkin
käytetään myös rescuta, eli jos sitä sitten kuitenkin jää vielä siitä puppasta, niin sitten me pakataan ne loput rescuta ja myydään sitä kautta pois. Samoin vitriinituotteet pakataan rescuun ja sitten sitä, että niitä ei tarvitsisi heittää pois, koska kuitenkin joku on tehnyt vaikka leivosta, ettei hirveän työtä. Ja sitten se on ihan kamala, että niitä joutuu vielä sitten heittämään pois. Semmoinen hyödyntäminen. Sitten tietenkin ihan siinä suunnittelussa, että niin kuin se ylipäätään se raaka-ainekäyttö ja ruokalistat, se toimintaperiaate kokonaisuudessa suunnitellaan sillä tavalla, että sillä pystytään vähentämään sitä hävikkiä. Ja täytyy sanoa, että korona on tehnyt niin kuin sille työllä niin kuin hyvää, että mekin ollaan uskallettu luopua niin kuin osasta toiminta-alueita. Me ollaan jouduttu vähän niin kuin sekä niin kuin osittain myös työvoimapulan takia niin kuin luopua joistakin osa-alueista ja vähän niin kuin kutistaa sitä meidän tuotevalikoimaa, mutta siitä on sitten seurannut myös se, että ne hävikki on pienempi. Koska artikkeleiden määrä, mitä tuolla keittiössä pyörii raaka-aineita, on nyt pienempi, niin samalla se myös automaattisesti laskee sitä hävikkiä. Joo. Että sillä on iso vaikutus siihen, että mitä enemmän, mitä laajempi ruokalista, mitä laajempi tarjonta, niin sen isompi hävikin riski siinä on olemassa. Ja se näkyy myös tuossa, niin kun meillä on kaksi tilausravintolatoimintaa tässä samassa pihapiirissä, niin sillä tilausravintolapuolella myös, että jos meillä menee vaikka samana päivänä kolme eri menua, niin kuin eri tilaisuuksia, niin sitä hävikkiä jää paljon enemmän kuin se, että jos pystytään menemään se yksi sama menu kaikille kolmelle asiakkaalle. Ja se on niin kun sitten taas semmoinen myyntitekninen asia, mutta niin kun sitäkin pyritään koko ajan aktiivisesti tekemään. Niin sen takia meillä on esimerkiksi tämmöiset niin sanotut kausimenyt, mitä me suosittelemme aina niitä niin kuin samoja menyitä aina niin kuin useammalle ryhmälle, niin sillä saadaan sitä niin kuin toimintaa järkevämmäksi. Kuulostaa todella hyvä. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti se, että yritetään niin kuin tehdä semmoista ruokaa, mistä asiakkaat tykkää. Mikä menee kauaksi. Niin, niin se on ihan perusasia. Että niin kuin, vaikkapa, mun mielestä niin kuin, vaikkapa jossain niin kuin tämmöisissä julkisissa laitoksissa, kouluissa, päiväkodeissa, vanhainkodeissa, niin yksi mikä siellä niin pitäisi huomioida siellä suunnittelussa on se, että niin kuin, huonoin vaihtoehto on se, että tehdään, niin kuin, vaikka siellä olisi kuinka ne terveydelliset näkökulmat huomioon, jotka täytyy huomioida. Mutta sitten jos se ruoka ei vaan niinku maistu, niin sitten se, vaikka se olisi kuinka niinku, terveellistä ja sillä tavalla niinku hyvää, niin jos ei se ole vaan semmoinen, mistä se asiakaskunta niinku ilahtuu ja tykkää ja innostuu, niin sitten siitä päätyy iso osa sinne hävittyä. Se on mun mielestä semmoinen asia, mitä voitaisiin vielä miettiä. Tai niin. Niin vähän haastaa niitä niin tämmöisten laitosten keittiöitä, että ne miettisivät ne ruokalistat sillä tavalla, että siellä oikeasti se ruoka on tehty sillä tavalla, että se maistuu niille asiakkaille ja se käy ja se tulee syödyksi, että sitä ei tarvitse heittää sinne biojätteeseen. Mä oon kuullut siitäkin ihan kauhutarinoita, että kuinka, että nyt jonkun tietty ruokalaji ei mene kaupassa, mutta sitten kun se on suunniteltu sinne listalle, niin sitten se vaan niin täytyy tehdä ja toimia sen mukaan, niin sitten kaikki tietää jo tehdessä, että tästä päätyy niin iso osa sinne biojätteeseen. Joko sieltä asiakkaan lautaselta tai sitten ne ei vaan tule syömään, vaikka niin kuin koulussa oppilaan. Kyllä vain. Joo, mä oon itse asiassa itsekin tehnyt tota ravintola-alalla jonkin verran töitä sekä keittiössä että salissa sattumoisin. Ja se on kyllä ihan hirvittävä tunne, kun tietää, että joku niinku, tavallaan sekä ekologisesti että taloudellisesti kallis tuote, niin jotenkin kaunis ja paljon laitettu vaivaa ja hyvän makuinen tietää, niin sitten niitä on pakko liukuhihnalta heittää pois. Niin kyllähän siinä on asioita, millä vois just miettiä, että just se kaupaksi meno ja että onko se sitten kuitenkaan sellaista, niin kuin, mitä menee, vaikka moni ruoka on jotenkin ajatuksena kaunis ja paperilla kaunis, mutta ei välttämättä sitten käytä. Sitten se on vähän niin kuin koulumaailmassa varsinkin se. No niin, se on totta kyllä, joo.
mutta sitten semmoisia, että jos sitä ruokaa vaikka jää meillä, niin sitten aina sille on hyvä miettiä sitten se joku jatko käyttö. Voiko sitä seuraavana pitää vaikka ylipäätään sillä tavalla syödyksi se ilahdollisuus. Hyvä tapa. Me esimerkiksi toimitaan sillä, kun meillä vaikka jää jostain tilaisuudesta. Sittenkin oli jäänyt sienisalaattia sunnuntailta, sitä oli tänään tuossa meidän lounaspöydässä täällä tuvalla. Se on kallis tehdä, että sitä ei tehtäisi lounalle. Mutta kun sitä on jäänyt sitä tilauksesta, niin mieluummin tarjotaan se täällä, kun sitten heitetään muuta. Niin, tätä me tehdään niin koko ajan. Kiinnitetään huomiota, että jos tuolla jää jotakin tuolla toisessa talossa, niin tietää, että täällä se lounassa se tykkää siitä ja sille ei ole tuolla käyttöön, niin se tuodaan tänne. Joo. Se on niin kuin aktiivista. Ja sitten se, että jos jotakin vaikka, sanotaan, että meillä on vaikka joku palapaisti, sitä jää, niin sitten no, sitä ei ehkä viiti tarjota vaikka palapaistina, niin siitä tehdään vaikka sitten lounaalle se pössuaa. Sitä semmoista, niin pitää vaan niin kuin miettiä semmoisia ruokalajeja, missä sä pystyt jotakin, joka on jäänyt toisessa paikkaa. Niin, yli, niin sitten hyödynnetään. Kyllä vain. Ja niin kuin sehän vaatii tietenkin vähän ammattitaitoa. Kyllä, viitseliäisyyttä. Mutta pitäisi sitä ravintola-alalla ammattilaisella olla. Pitää olla. Viime viikolla esimerkiksi meillä oli jäänyt kahviloppa lounalta. Niin. Ja sitten oli savulotta jäämistä tilauksesta, niin ne veettiin kutterilla, lisättiin sinne vähän kananmunaa ja vähän maissijauhoa, vähän mausteita lisää ja paistettiin niistä lohipihvejä. Ne oli aivan ihania. Että, niin kuin, erittäin ravitseva lounasruoka myös. Erittäin. Hyvä tuommoinen keskellä päivää syödä. Joo, kyllä. Ja sitten niin kuin leipää tulee, niin sitten sitä tehdään krukaukeja, tehdään leipäsipsejä. Tässä on muuten koteihin myös hyvä vinkki, kyllä. Että kun leipä on yksi asioista, mitä kodeissa jää paljon, niin miksei tehdä krutonkeja tai leipäsipsejä, ne on ihania leipäsipsejä, kun pahtaa uunissa, tai sitten vaikka niitä klassisia köyhiä ritareita. Kyllä. Eikö niistä tykkää melkeinpä kaikki? Niinpä, ja ehkä sen voi tehdä myös vaalista leipää. Niin, ja gluteenittomasta, jos on ongelmia vehnän kanssa tai kotimaisten viljojen. Mut mitä luulet, että mua kiinnostaa toi, että tavallaan kun teillä on selvästi tahtotila itsellä niin kun saada se käyttöön, se kaikki, niin meidänkin hankkeessa voidaan saada kaikki käyttöön, niin teillä on selvästi tahtotila on siihen ja tavallaan mennään ehkä jopa edellä se että kaikki saadaan käyttöön. Mutta sitten jotenkin tuntuu, että se välttämättä tahtotila yleisesti ei ravintoloissa ole hirveän suuri. Jaatko tämän mielipiteen, koska esimerkiksi hävikki lounas on sellainen konsepti, mitä voisi olla jokaisessa lounasravintolassa, mutta yllättävän harvoin sitä kuitenkin näkee. Niin, mä en kanssaan niin oikein ymmärrä, että miksi ei voisi. Niin. Että mä en näe siinä, niin kuin, kun siis se viimeinen tunti ravintolassa käytetään sellaista sanaa kuin kitutunti. Joo. Se on se yleensä lounaan. Ihminen tunti on se kitutunti, kun ei enää oikein käy kenttää. Niin sitten sen voi käydä niin kuin voitoksi. Sitten kun se, jos se myyä niin kuin edullisemmin, saa se puhka tyhjäksi, ei tule hävikkiä. Niin. Kaikki se, mitä siinä myyntiä tapahtuu, se on enemmän kuin mitä niin kuin normitilanteessa. Että se on vaan plussaa, vaikka se myyä kaikki edullisemmin. Niin. Ravintola voittaa, asiakas voittaa, ympäristö voittaa, kaikki voittaa. Kyllä. Mutta on tosi jotenkin tuntuu, että onko se sitten joku imago-juttu, että on halutaan pitää jotain standardia. Joo, on se varmaan. Ja sitten se niin kuin rajanveto, niin silloin se alkaa. Joo. Ja sitten, että ihmiset ei jätä normaalia lounasta väliin. Niin, kun meilläkin se alkaa puolikaaksi, niin kyllähän se niin on, että isoimmalla osalla on se näyttää 11 ja 12 välillä. Ei se ole vähentänyt meidän lounasta sieltä. Joo. No niin, tässä nyt kuunnelkaa muut ravintolat, ei vähennä. Niin, mutta se on lisännyt nämä viimeisen vuoden. No niin, joo. Että se niin kuin saattaa, niin kuin joskus katsottiin silloin alkuaikoinakin, niin kuin siis se oli useampi satainen, kun sinne tuli. Niin. Sitten kun ne kuitenkin saattoi ostaa siinä sitten muutakin, ne myön kahvi pienellä lisää hinnalla ja sitten ne saattoi ostaa vaikka leivoksen siihen päälle ja vaikka leipää tuosta mukaan kotiin ja tämmöistä. Että se niin kuin helposti on kuitenkin sillä, että se kääntyy kumminkin sen ravintolan puolelle. Miten isot säästöt sä luulet, että taloudellisesti tulee? Ei tarvitse nyt mitään lukuja sanoa, mutta
onko se niinku tavallaan, että maksaako se sen työn takaisin, mitä ikään kuin työntekijäresursseissa ehkä menee siihen hävikin vähentämiseen, niin maksaako se sitten rahassa takaisin? Mä väittän, että se on just näin, että voittoa sillä ei vaan tehdä, mutta sillä katetaan niitä joka tapauksessa jo syntyneitä työvoimatuivana ja raakaille kulttuurille. Ja mä aina niin kuin kuvaan täällä, jos mä vaikka näen, että joku on heittänyt jonkun vaikka leivän roskikseen, biojätteeseen, niin sitten mä aina niin kuin kuvaan sitä tilannetta työkavereille sillä tavalla, että hei, ootko sä valmis ostaa mun taskusta sen rahan ja heittää sen rahan tuonne roskiksi. Niin, aivan. Että se on vähän niin kuin rahaa heittäisi roskiin myös, kun sitä niin kuin ruokaa, käyttökelpoista ruokaa heitetään sinne niin kuin biojätteeseen. Niin se on. Tai pahimmassa tapauksessa sekaaja. Niin, aivan, juuri näin. Mutta niin kuin harva on valmis tekemään sitä, että se omistajan taskulle tulee ja ottaa ja heittää sen rahan niin siitä sinne. Mutta sitä ei niin kuin ajatella sillä tavalla. Mutta se pitäisi ajatella myöskin niin, mutta myöskin se, että joku on tehnyt hirveän työn vaikka siihen yhteen leipään. Niin ja jotenkin kyllä toivoisin, että se asiakaskin kuitenkin ajattelisi sitä, se on tietysti vaikeaa motivoida, koska se, no tietysti joissakin paikoissa se on sillä tavalla, että ruoalle on vaikka kilohinta ja se maksaa jokaisesta grammasta, mutta että useimmissa paikoissa se on se sama hinta ja sitten se on ihan sama, heittääkö roskiin vai ei, mutta näetkö sä itse mitään niin kuin, mitä keinoja voisi olla motivoida asiakkaita? Niin kuin. No, tosiaan oli mainittiin, anteeksi, se, että se tarjoulu hävikki on kuitenkin se isoin ongelma. Joo, kyllä siis. Se olisi tosi hyvä, siis mä toivon, että se painomukkaan hinnoittelu yleistyy. Mekään ei sitä vielä tehdä, mutta meidän konsepti ei ehkä vielä ole semmoinen, mutta siis se voisi olla semmoinen. Mä toivon, että se yleistyisi. Ja sitten toinen, että olisi kiva, jos halutessaan asiakas voisi tilata sen pienen annoksen. Niin, aivan. Jos on pienen ruokan, niin mulle riittää vähempi. Niin sitten voisi halutessaan tilata sillä, että sun ei tarvitse syödä sitä isoa vaan lähtöburgeria. Niin, että tavallaan se olisi lähtökohta. Haluaisit ehkä burgeria, mutta niin. Sä voit syödä sen vähän pienen. Meillä on niin kuin kahta eri kokoa. Näin. Ja sitten tietenkin se, että se mikä on kivaa, niin on yleistynyt ravintoloissa se, että jos sulla jää ruokaa, niin sä voit palata sen mukaan ja ottaa ja syödä sen niin vaikka myöhemmin. Ja se on tosi hyvä. Ja se ei ole ravintolaltakaan pois, paitsi eikö se foliopalan verran. Kyllä. Että ehdottomasti sitä niin kuin kannattaa. Ja se ei koske pelkästään pizzaa tai burgeria, sen voi tehdä ihan meille samansa. Kyllä. Se on niin kuin aivan suunnitelma. Juuri näin. Kyllä se just näin on. Ja sitten tietysti just se, että mä en ymmärrä, miksi kaikki ravintolat ei ota sitä rescuetä käyttöön, koska niin. Nyt ei ole maksettu mainos, mutta tietysti niin kuin enemmänkin tällaisia appeja ja yrityksiä soisi tulevan markkinoille. Ja sitten toisaalta, että miksi kaikki ravintolat ei ota sitä käyttöön, koska jälleen kaikki hyötyy. Sekä yritys, asiakas että ympäristö. Niin jotenkin, että en vaan näe niin kuin miksi se ei yleisty enempää. Niin, että jotenkin niin kuin yhteinen tahtotila pitäisi vaan olla kaikilla, niin ehkä nämä asiat sitten tulisi yleisemmäksi. Niinpä. Kyllä. Haluatko jatkaa vielä jostain aiheesta? No siis yksi semmoinen, mitä voi myös niin kuin aivan hyvin toteuttaa siellä kotonakin. Kyllä. Niin tuossa korona-aikana, mä oon itse siis kutsi alun perin, ja sitten korona muuttanut paljon tätä meidänkin työtä, ja oli sulle pätkä silloin koronan alussa, että olin itsekin pitkästä aikaa keittiöllä, ja silloin sitten niitä hevihävikkejä käytettiin aika paljon, niin silloin sitten me tehtiin myös silloin niin kuin tämmöistä ruokaa muun muassa yhteen semmoiseen laitokseen, niin tehtiin niin kuin joka päivä lounasta, perheille ja silloin mä niin oikein paneuduin itsekin siihen, että kaikista mahdollisista kasviksista tehtiin tämmöisiä niin liemiä ja tämmöisiä niin kuin, sekä liemiä että sitten niin ihan niin kuin soseja, niin tämmöisiä. Joo. Vähän niin kuin kasvispohjia, niin kuin, että saatettiin tehdä vaikka joku lihahöystö tai just vaikka se palapaisti tai joku
kookoskanaa, mihin käytettiinkin sitten, ei käytettykään niitä lienijauheita, vaan käytettiin niinku niitä soseeksi ajettuja kasviksia. Ne oli ihan älyttömän hyviä ja maukkaita, niihin ei tarvinnut laittaa mitään niinku elintarvike-lisäainemöbliä. Aromipahvetteita, niin, mitkä on... Se maku tuli jo sieltä itsestään. Niin mä oon... Mä toivoisin, että joku ottaa siitä kopia ja tekisi vaikka jonkun semmoisen hävikkiliemiä. Niin, hävikkiliemiä ja hävikkiä niinku teittopohjia, joista voi myös tehdä aivan hyvin, niin yhtä hyvin kastikkeita. Joo, toi kuulostaa että jotenkin sitä kannattaisi kotonakin hyödyntää, jos vaikka niitä nahistuneita kasviksia, juureksia kertyy sinne, niin kaikki vaan kattilaan. Kyllä. Ja on muuten keitto vähän eri makuinen kuin oikea lieni, eikä lieni kuin sä voit tehdä sitä keittoa, kastike, sä voit syödä sellaisena, laittaa pakkaseen käyttää ensi kerralla. Se on niinku semmoinen, mitä paljon enemmän käyttää, niin kotona kuin sitten myöskin ihan täällä ravintoloilla. Kyllä vain. Siis mun mielestä on ollut ihan mukava nähdä, että nyt on ilmestynyt ruokakauppoihin myös tämmöisiä hävikkiruoka-innovaatioita, että on niin kuin hävikkibanaaneista tehtyä jäätelöä ja tällaisia, niin jotenkin näitäkin toivoisin. Kyllä. Ehkä näissä voi ravintolat ja sit elintarviketeollisuus ja ruokakaupat kaikki tehdä yhteistyötä tällaisissa jutuissa. Niin. Ja sitten kuluttaja siellä loppukäyttäjänä myös niin kuin tukea sitä kukkarollaa. Että jotenkin niin kuin tuntuu, että tämä on tosiaan yhteinen projekti, hävikin vähentäminen. Mä haluan vielä yhden hävikkivinkin antaa myös kotitalouksille. Eli jos olet lihasyöjä, niin kannattaa muistaa se, että jos sä näet siellä kaupan hyllyllä vaikka niinku kokonaista niinku paistia tai sitten palaksi leikattua lihaa, niin kun se on siellä ja siinä päiväys alkaa tulla vastaan, niin siinä on itse asiassa semmoinen efekti, että se liha on mureutunut silloin siinä makuumipakkauksessa sen pitemmän ajan, niin se on vaan parempi se tuote silloin. Eli aina jos sä näet, kun se jotain hyvää, kun on ihan punainen lappu, niin osta se ja pistä pakkaseen ja käydä se sitten, kun sulla on se aika. Koska silloin sä vähennät sillä kaupan hävikkiä ja sä saat käyttää niinku mureampaa lihaa. Aivan. Eikä ole eläkään menettänyt henkeä turhaan sitten. Joo, mutta jos ei ole sulla enempää, mistä haluat puhua, ei ole mihinkään kiire myöskään, jos haluat jotain vielä sanoa. Ihan hyvä. Okei, mutta sen mä aion kysyä sulta vielä. Että kerro Anne sun suosikki hävikki resepti tai mikä täällä tupassa on sun suosikki tai mitä itse tykkää kotona tehdä, niin joku tietty hävikki juttu. No mun tupassa on ehdottomasti mantelikroissantti. Oi. Jos jää niin kroissanttia, niin me tehdään niistä mantelikroissantteja. Voi vitsi. Voiko tehdä kotona myös? Miksei, kyllä. Siitä ihan varmasti löytyy ohjeita kyllä. Oi. Joo. Mä taidan tehdä brunssille ensi viikon lopuksi kotona niitä. Niitä on helppo tehdä. Niitäkin voi tehdä silleen niin pakkasen ja paistaa aina sitä. Vierasvaraksi. Niin. Hyvä idea. Mä sanon myös itse oman tärkeimmän hävikkiruokareseptin. Ja se on, mä tykkään tehdä ihan kasvissotekeittoa. Et silleen, että mä niinku keitän sen liemen tavallaan sinne ensin ja sitten lisään kasviksia ja soteutan. Sinne voi melkein loppupeleissä laittaa aika laajasti kasviksia. Ja se on myös mun maailman nirsoin 10-vuotias lapsukainen suostuu myös kasvissotekeittoa sitten syömään. Jes, mutta mä luulen, että me päätellään tähän näin. Kiitoksia katsojille sekä täällä paikan päällä että siellä striimin päässä. Ja palataan hävikkiruoka-aiheisiin pian. Muistakaa huomenna tosiaan, jotka olette täällä Oulussa, niin meillä on se ilmainen hävikkiruoka-illallinen Urban Dinner tuolla Hyvän Mielen talolla. Ja käykää Tuban hävikkiruokalounaalla. Tervetuloa. Kiitos paljon Anne sulle. Kiitos. Hei.